HJK Töölön 04 syntyneet pojat tulivat keskiviikkona Helsinkaan urakkaansa päähän, kun joukkue kohtasi viimeisessä ottelussaan venäläisjoukkueen Avangarin. Venäläiset olivat selkeästi parempia ja maaleja syntyi tiukkaan tahtiin. Vaikka HJK oli rajusti häviöllä, jaksoivat pelaajat silti juhlia kavennusmaalia kuin johto-osumaa. Vaikka ottelut otetaankin tosissaan, valmentajat ja taustajoukot kannustavat tiiviisti omiaan. Ottelun lopuksi joukkueet paiskasivat kättä ja suorittivat perinteiset huudot. Aina ei ole tärkeintä voitto, vaan reilu peli. Lopuksi HJK:n leirissä tiivistettiin 3 päivän turnaustapahtumia ja palkittiin parhaita. 04:sten ikäluokassa ei ole jatkopelejä, joten sinivalkoiset jäävät tämän jälkeen pienimuotoiselle futistauolle.